lähtee, kun 19.05 pelattu ottelu kolmatta erää. Lähtee KalPa hakemaan tasoitusta. Toni Koivunen, JYPin kapteeni, lahtelaisen jääkiekkokoulun kasvattaja alun perin. Kuopiolaismaali tyhjänä kuudella kenttäpelaajalla. Ja aloittajana Petro Koivunen, Janne Liva. Yhdessä Jouni Rinteen kanssa on lääkkeet joukkue antanut. Koivunen aloitukseen, häntä vastaan Toni Koivunen. Ja yleisö huutaa maalia. Koivunen voittaa aloituksen ja saa kiekon keskialueelle. Jerry Menard kiekon perään. Siitä tulee pitkä kiekko ja aloitus samasta P-pisteestä uusitaan. Aikaa kului 8 sekuntia, 19.13 nyt pelattu. Eli 47 sekuntia ottelun aikaa jäljellä. Ja Helsinki säästöt on kavettanut, niin kuin kuvaruudussa näkyi, 2-1 Jokerin johdon. Sulku Menard puolustajina, Koivunen, Konttila, Lubos, Rob ja Sebastian Sulku myöskin siihen aloitukseen mukaan. T-pisteen kaarelle Kirkkonen. Jalutus voitetaan, Jerry Menard ruuhka takaa, Leinonen Mailoinen välissä, Konttila saa rajusti lisänsä Toni Koivusen. Siellä on myöskin Voetman ja kiekko ponnastaa maalille. KalPa hakee rajusti tasoitusta. Kirkkonen yrittää vääntää ohi Latvalan. Menardin kääntö maalille. Edelleenkin kiekko keltapaitaisilla, Kirkkonen maalin takana, Konttila. Aika jäljellä reilut 10 sekuntia. Menardin laukaus lähtee, osuu ruuhkaan ja se on Leinosella ruuhkan keskellä. Pelikatko, 15 sekuntia aikaa jäljellä. Vahva on kuopiolaisten rynnistys tässä lopussa. Rynnistys, joka on jo tuonut yhden kavennusmaalin 2-3, mutta tätä rynnistystä olisi tarvittu kyllä ottelun alusta lähtien. Kumman tahmeata oli KalPan luistelu, varsinkin ottelun toisessa erässä, kun tässä tuo äskeinen tilanne, josta Leinonen haalii kiekon alleen. Ja niin kuin näkyy, enemmän ainakin tässä vaiheessa kuopiolaisten peliä johtaa Jouni Rinne, joka käy sitten keskustelemassa Nelivan kanssa. Jouni Rinne omana aktiiviaikanaan todellinen kultaranne. Edelleenkin SM-liigan kaikkien aikojen pistepörssissä 10 parhaan joukossa. Nimenomaan terävä, säväkkä rannelaukaus miehen tavaramerkkinä. Petro Koivunen tulee aloitukseen. Edelleenkin samat miehet vastakkain, Koivunen vastaan. Koivunen, Toni ja Petro. JYP purkaa ja tämä purku tarkoittaa sitä, että pisteet näyttävät menevän Jyväskylään. Kirkkonen, aika kuluu, muutama sekunti enää jäljellä ja JYP voittaa ensimmäisen liigaottelunsa tällä kaudella. Näin päättää summeri ottelun ja JYP on avannut pistetilinsä, voittaa tämän ottelun maalein 3-2. Loppunumero siis KalPa JYP täällä Kuopiossa 2-3. KalPa tuli vahvasti lopussa, mutta se ei riittänyt. Maali jäi eroa. Tommi Satosaari ja Marko Leinonen onnittelevat siinä toinen toisiaan. Ja varmasti paineet Jyväskylän suunnalla poistuvat, kun pistetili on avattu. Ja voittajana siis tänään JYP. Ja me siirrymme alas kentän tasolle. Niin, siirrytään. Ottelu siis päättynyt ja aika jännäksi meni noin lopussa. 3-2 JYPille avauspinnat. Rono, mikä ratkaisi tänään tämän ottelun? Kyllä mä sanoisin, että tärkein asia JYPin kannalta ja tämän voiton kannalta oli nimenomaan heidän sitoutuminen näihin oikeisiin joukkueen eteen tehtäviin asioihin. Oli 100-prosenttinen. Kaksin kamppailuihin he hakeutui selkeästi hanakammin, mikä näkyy tämmöisen asennepuolen asioina, aloitusten voittamisena, ei kiekon menetyksiä omalla alueella. Ja maalivahtipeli oli ehkä sen verran terävämpää. Marko Leinonen maalissa otti tärkeillä hetkillä, varsinkin tämän lopun kaikki kiekot kiinni. Ja niin, KalPalle sitten korjataan tietysti JYPille avauspinnat ja
Vieressä on nyt sitten Kalpon valmentaja Jan Nelipa. Missä oli tänään se taisteleva ja luisteleva Kalpa, joka on nähty SM-liigan avauskierroksilla? Kyllä meillä oli kaksi erää, pelasimme tosi heikosti ja siellä se johtui meidän tänen päivän tappio. Miten sitten jatkossa, millä saadaan joukkue taas herätettyä ja vireeseen pelit odottamaan? Meillä pitäisi jatkaa koko homma, pitäisi jatkuu koko sarja jatkuu, että meillä pitäisi uudestaan joka ottelu tsempata, että se on vähän meille huono, että kotona ei pystymme voittamaan. Se on se vähän heikko, mutta me usko, että me vielä pystymme voittamaan. Toivotaan, että jatkossa pinnoja tulee ja vieraissa. Kiitoksia Jan Nelipa. Kiitoksia. Ja me katsomme vielä tämän ottelun huippuhetkiä sitten kuvanauhalta. Ja tässä nähdään tämän ottelun ratkaisuhetkiä JYP-vuorossa, laukaisuvuorossa. Ja kaiken kaikkiaan, jos ottelua vielä luonehditaan, niin tuossa Jan Nelipa sanoi tuon, että ei kyetä voittamaan kotona. Mutta mikä sinun mielestäsi Kalpan suuri ongelma oli tänään? Kyllä varmasti Kalpan joukkueessa näkyy se, että heillä ei näitä menestyksen vuosia takana ole kovin paljon. Ja se tämmöisenä epävarmuutena, epätasaisena pelaamisena, rutiinitaso puuttuu ja se on varmasti näky tänään heidän pelissään. Kalpa ja JYP, joukkueita on ennustettu tuonne liigan sarjan hännille. Millaisen kuvan tämä antoi tämän ottelun joukkueen vahvuuksista? Onko joukkueella nostetta tuonne keskikastiin? Kyllä varmasti JYPillä uskoisin ainakin parhaan pelinsä liikkeen kannalta ja se on heille tietysti hyvä asia jatkossa. Ja katsotaan sitten, miten jatkossa käy. Me päättelemme pikkuhiljaa täältä Kuopiosta. Ensi torstaina torstaikierroksen huippuhetket. Ja ensi sunnuntaina olemme sitten Lappeenrannassa ottelussa Saipa HPK. Ja silloin on lisäväriä ilmassa, kun mukana on ensimmäistä kertaa Saipan paidassa Dale McTavish. Kuopion Niiralan monttu hiljenee. Kiitoksia seurasta ja hyvää ilanjatkoa. Näkemiin. Telia. Vahvasti lätkässä. Karjala.